Siitä mennään Kimi Kylmälahti tuossa kakkospaikalla ja sitten menee 4 autoa rinnan tuosta rykelmästä. En sano yhtään mitään ennen kuin lähdetään tuonne takasuoralle, niin katsotaan. Ja siltä kärkikuljettaja piirtelee leveitä laveita. Ai, siinä nyt paha virhe ja näin sitten Kylmälä on peränpitäjänä. Kimi Kylmälahti kärkikuljettaja numero 4 Eino Pitkänen tuossa kakkospaikalla ja kolmospaikalla tässä kohtaa 15-luvulla Jere Pietilä. Näille herroille tässä kohtaa nuorukaisille tässä kohtaa tarjolla A-finaalipaikkaa. Siinä toki 55-luvulla Juuso Harjojärvi on välittömästi haastamassa Pietilää hakemassa ja lähtee välittömästi hakemaan kolmospaikalla, mutta kärjessä kuitenkin menee 36 Kimi Kylmälahti Sitikalla kakkospaikalla numero 4 Eino Pitkänen kolmospaikalla 55 Juuso Harjojärvi Jere Pietilä sitten siinä nelospaikalla ja siellä sitten kakkospaikalla kuusamolaisella nyt ei oikein tuo ykköskurvi meinaa onnistua kaikilta numero 4 siellä Eino Pitkänen vetää pitkäksi ja antaa sinne sitten Pietilälle mahdollisuuksia. Pietilä on siellä sisäkurvin puolella ja tässä kohtaa voisin vaikka vaikata, että menee ohi ja kyllä meni, mutta Pietilä ei muista, ei niin pitkään suoraan, ettei kurvia siellä perässä ja kurvi pitkäksi. Eino Pitkänen kuuttaa ystävät takaisin tuohon kolmospaikalle ja se on edelleen se A-finaalipaikka. Ja sitten siellä jo pikkusen tilanteita kiusaksi tehnyt numerolla Eino Pitkänen